Hyvää iltaa 7 uutisista. TVK ja sen liittyen sijoituskonserni Venditto menee konkurssiin. Venditon hallitus katsoi tänään, että liitot eivät pysty panostamaan tarpeeksi pelastaakseen Venditon. Se olisi tarvinnut 80 miljoonaa markkaa lisää. TVK:n hallitus kokoontuu torstaina miettimään jatkotoimia. Puheenjohtaja Riitta Prusti uskoi tänään, että itse keskusjärjestö ei kaadu Venditon mukana. Ainakin jossain muodossa. Kyllä olen sitä mieltä tänään, että meidän on pakko TVK:ssakin miettiä saneerausohjelma. Miten ne keskeiset tehtävät, joita keskusjärjestöllä on, miten ne pystytään hoitamaan näin vaikeassa taloudellisessa tilanteessa, mutta joka tapauksessa luotan jäsenliittoihin. Hirmumyrsky Andrew iski tänään puolen päivän jälkeen Floridan suurimpaan kaupunkiin Miamiin. Ainakin 2 ihmistä sai surmansa myrskyssä, jonka tuulen nopeus ylitti 250 kilometrin tuntivauhdin. Myrsky jatkaa nyt matkansa kohti Teksasia. Hirmumyrsky Andrew on yksi Yhdysvaltain pahimmista myrskyistä koko tällä vuosisadalla, ja se aiheutti pakokauhua miljoonissa Floridan asukkaissa ja turisteissa, jotka yrittävät päästä turvaan sen tieltä. Kaiken kaikkiaan evakuointitoimet sujuivat suhteellisen hyvin, koska viranomaisilla oli kylliksi varoitusaikaa, ja toistaiseksi vain 2 ihmisen tiedetään saaneen surmansa Miamin alueella, jossa tuulen voima oli pahimmillaan yli 250 kilometriä tunnissa. Myrsky kaatoi puita, lennätteli kattoja ja autoja ja katkoi sähköjohtoja kautta Etelä-Floridan. Ja 500 000 ihmistä on edelleen ilman sähköä. Myös useita sairaaloita jouduttiin evakuoimaan myrskyn tieltä ja presidentti Bush on julistanut koko Floridan katastrofialueeksi. Floridassa asui pysyvästi noin 20 000 suomalaista enimmäkseen Lantanan ja Lake Worthin alueella, mutta paikallisen Amerikan Uutiset-lehden mukaan kellekään heistä ei ole tapahtunut mitään henkilövahinkoja. Myös 240 aurinkomatkojen suomalaisturistia onnistuttiin kuljettamaan turvasuojiin sisämaahan ennen myrskyn tuloa. Lähi-idän rauhanneuvottelujen 6. kierros alkoi pari tuntia sitten Washingtonissa. Tunnelma on tavallista toiveikkaampi, sillä neuvotteluja käydään nyt ensi kertaa Israelin kesäkuisten vaalien jälkeen. Tuolloin valta vaihtui kovan linjan Likudilta pehmeämmin suhtautuvalle työväenpuolueelle. Israelilainen sanomalehti kertoi tänään, että Israel olisi valmis vetäytymään joiltakin alueelta Golanin kukkuloilla, jos rauhansopimus Syyrian kanssa saadaan aikaan. Kiina ja Etelä-Korea solmivat tänään diplomaattisuhteet 40 vuotta kestäneen vihanpidon jälkeen. Suhteiden solmiminen poistaa pahimman esteen koreoiden yhdistymisen tieltä. Kommunistisen Pohjois-Korean lehdistö ei toistaiseksi ole kertonut Kiinan ja Etelä-Korean suhteiden lämpenemisestä. Yli 100 poliisia loukkaantui viime yönä Rostokin kaupungissa Saksassa, kun he yrittivät suojella paikallista pakolaiskeskusta satojen äärioikeistolaisten nuorten hyökkäykseltä. Nuoret heittelivät palopommia ja kiviä poliisien ja pakolaiskeskuksessa asuvien vietnamilaisten ja romanialaisten päälle. Välikohtaus synnytti kiivaan keskustelun Saksassa, sillä paikalle sattuneet kaupunkilaiset olivat kannustaneet hyökkääjiä. Neuvostoliiton tunnetuin lehti Pravda on myyty kreikkalaiselle ostajalle. Veteraanikommunisti Jannis Jannikos osti lehden osakeenemmistö. Kauppahintaa ei ole ilmoitettu. Neuvostoliiton kommunistisen puolueen päääänen kannattajana Pravda oli aikoinaan maailman laajalevikkisin sanomalehti. Ja sitten takaisin kotimaan asioihin. Liikenneturvallisuus Suomen maanteillä on parantunut ja parantuu ennusteiden mukaan edelleen. Sekä onnettomuuksien että uhrien määrä on tämän vuoden 7 ensimmäisen kuukauden aikana vähentynyt merkittävästi. Elokuun alkuun mennessä liikenneonnettomuuksissa oli kuollut 285 ihmistä. Liikenneonnettomuuksissa henkensä menettäneiden määrä on kuitenkin tämän vuoden alkupuolella liki viidenneksen pienempi kuin vastaavana aikana viime vuonna. Onnettomuuksien kokonaismääräkin on laskenut kuudenneksella. Liikenneturvan mukaan suotuisa kehitys vastaa hyvin parlamentaarisen liikennekomitean asettamia tavoitteita. Mikä tämän myönteisen kehityksen on saanut aikaan? Lama, valvonta vai valistus? No tähän on vaikea sanoa sellaista varmaa vastausta, mutta sanoisin, että valistus ja valvonta on osaltaan vaikuttanut tähän ja ehkä myös lamakin osaltaan liikenteen vähenemisen muodossa. Nykyisellä onnettomuusvauhdilla koko vuoden liikennekuolemien määräksi ennakoidaan 580. Joten tavoitteeseen alle 400 liikennekuolemaan vuodessa on vielä pitkä matka.
Liikennevakuutusmaksuihin tehtiin jo täksi vuodeksi 6,2% alennus, mutta ensi vuoden maksutasosta liikennevakuutusyhdistys antaa suosituksensa vasta marras-joulukuussa. Ainakaan toistaiseksi tarvetta maksujen nostamiseen ei ole olemassa. Dollarin kurssi putosi tänään Suomessa alle 4 markan. Viimeksi dollari on ollut näin alhaalla vuoden 1991 alussa. Dollarin arvo on pudonnut myös suhteessa Saksan markkaan ja on nyt alhaisempi kuin kertaakaan toisen maailmansodan jälkeen. Dollarin laskun syynä ovat Saksan korkeat korot, jotka siirtävät rahaa dollareista D-markoiksi. Suomen taloudelle matalan dollarin vaikutus on pääasiassa kielteinen. Markkinakorot kääntyivätkin tänään taas nousuun. Metsäyhtiöt pitävät kannattavuutensa kasvua riittämättömänä. Metsäteollisuuden vientitulot nousevat tänä vuonna arvioiden mukaan noin 8%. Metsäyhtiöt katsovat kuitenkin, että tämän vuoden kasvu kattaa vain viime vuosina syntyneen kuopan. Metsäyhtiöiden tappioiksi arvioidaan tänä vuonna noin 2,3 miljardia markkaa. Syksyn viljasato jää kolmanneksen pienemmäksi kuin viime vuonna. Viljaa saadaan tänä vuonna noin 2200 miljoonaa tonnia. Syynä heikkoon satoon ovat alkukesän kuivuus ja loppukesän sateet. Leipäviljan sadon vähenemiseen vaikuttaa myös viljelyalan pieneneminen. Leipäviljaa saadaan tänä vuonna puolet vähemmän kuin viime vuonna. Ja sitten vielä ennen säätä vähän kulttuuria. Tanssitaide kiinnostaa suomalaisia nuoria taiteilijoita. Lahjakkuuksia löytyy, mutta esille pääsymahdollisuudet ovat harvassa. Poikkeuksena on Helsingin juhlaviikot, joka aina tilaa yhden tanssiteoksen nuorelta koreografilta. Tänä vuonna oli vuorossa Ismo-Pekka Heikinheimo, jonka tanssiteos saa ensi-iltansa huomenna. Perusajatuksena on se, että tutkitaan sitä, miten ruma on kaunista. Se, että ihmiset pitävät erilaisuutta, kaikenlaista erilaisuutta rumana. Me tuodaan se rumuus näyttämölle, mutta toivon mukaan siitä tulee kaunis lopputulos, että sen rumuuden pystyy hyväksymään ja sen erilaisuuden myös. Tanssitaiteemme on nykyisin jo vahvaa tasoa. Se puhuu nykyihmiselle nykykielellä. Hyviä tanssijoita ja persoonallisia koreografia on paljon. Omaperäinen tanssitaiteemme kiinnostaisi myös ulkomailla, mutta kanavia ei tahdo löytyä. Meillä Suomessa ei ole sellaista varsinaista selkeää kontaktimallista valmiina sille, että meidän pitää managereja, jotka vie suomalaista tanssia suoraan ulkomaille, ei ole mitään toimistoa tai henkilöitä, jotka sitä tekevät, että se on jokaisen koreografin henkilökohtaisten suhteiden kautta yleensä, jos päästään ulkomaille esiintymään. Heikinheimo on luonut omia suhteitaan opiskellessaan Lontoossa. Yhä useampi suomalainen tanssitaiteilija onkin viime vuosina lähtenyt ulkomaille ja myös jäänyt sinne. Aika syksyistä säätä lupailee sääennuste valitettavasti täksi viikoksi. Huomisaamuna pilviä sadealue on maan itä- ja keskiosissa. Pohjois-Suomessa on poutaa ja Lounais-Suomessa jo osaksi selkeää. Lämpötilat etelässä 10 asteen yläpuolella ja pohjoisessa 5 ja 10 asteen välillä. Iltapäivällä sadealue on siirtynyt koilliseen päin Pohjois-Suomen eteläosiin. Muualla on osaksi selkeää. Lämpötilat vaihtelevat etelän 18 asteen ja pohjoisen 10 asteen välillä. Jatkossa sää on sateista edelleenkin, etenkin Etelä- ja Keski-Suomessa, ja vettä voi tulla paljonkin. Sateet ulottuvat ajoittain myös Pohjois-Suomeen. Hallaa voi esiintyä paikoin Lapissa, muuten yölämpötilat ovat 5 ja 10 asteen välillä. Päivälämpötilat laskevat loppuviikkoa kohden. Ja lauantaista eteenpäinkin sää näyttää epävakaiselta. Ja tässä oli kaikki tällä erää. Lisää uutisia jälleen 10:00. Näkemiin.